No niin, nyt ollaan tässä Nikonin osastolla ja mulla on Samuli Luhtala ja onks toi D5, mikä sulla on tossa? Joo, se on meidän uusi lippulaivan malli D5, kyllä. Ja sitä on tässä paljon käyty viikonlopun aikana jo katteleet. Kiinnostava kampe. Mikäs siinä on edelliseen versioon? Onko se D4 ilmeisesti edellinen? Mitäs tässä on parempaa? No D4S oli se edellinen versio. Siinä on käytännössä vaihtunut tarkennusyksikkö, videopuoli ja sitten koko kenno prosessoriyhdistelmä. Eli käytännössä kamera on sisältä uudesti rakennettu kokonaisuudessaan. Se ilmeisesti tarkoitat videolla parannut, se on 4K myöskin vai? 4K on yksi niistä, mutta totta kai siellä on paljon muutakin kuin 4K. Et 4K tuntuu saavan sen huomion aika usein täällä nykypäivänä. Joo, no mitäs muuta mielenkiintoista teillä on tässä osastolla? No meillä on tämän D5 kanssa yhtä aikaa julkaistiin D500, mikä on tuommoinen ammattikamera, mutta kroppikennolla. Ja siellä sanotaanko hienona ominaisuudella tuli toi Bluetooth-teknologiaa, me kutsutaan Snapbridge-ominaisuudella, missä saadaan puhelimen, tablettien kanssa kamera kommunikoimaan hyvin keskenään. Saadaan kepsidataa puhelimesta kameraan, kuvat siirtyy automaattisesti ja voidaan tarvittaessa vielä kokeilla vaikka katsella kuvia kamerasta, vaikka kamerassa ei olisi virrat päälläkään. Elikkä siellä on hienoja ominaisuuksia tullut myös D500-sarjaan. No mitä se teidän 360-kamera, niin se ei vissi ole vielä teillä täällä? Meillä ei valitettavasti ole sitä vielä täällä ja toivotaan, että saadaan tuosta kohta puolin Suomeenkin ensimmäisiä mallikappaleita, päästään kokeilemaan, mutta semmoinen 360-kamera on tullut ja siinä oli, sanotaanko melkein vei markkinahuomioon koko kaikilta muilta, että kysyntä on ollut kovaa, että toivotaan, että saadaan pikkuhiljaa rantautuu Suomen markkinoillekin. No sitten sen verran vielä kysyn, että miltä se kamerabisnes näyttää tällä hetkellä, että vähän huonot ajat, että ostaako ihmiset kameroita? No kyllä kamerat vielä ostetaan ja itse asiassa ajat varmaan kaikki, jotka lukee statistiikkaa, niin tajuaa, että ei siellä juhlaa, mutta kyllä aina hyville kameroille on kysyntää. Ja tuntuu, että monesti kuluttaja ostaa tänä päivänä kalliimpaa kameraa ja ehkä se halpa pää jää vähän pois. Et kyllä tässä vielä bisnes pyörii. No se kuulostaa hyvältä. Sitten vielä viimeinen kysymys, peili vai peilitön? Riippuu käyttötarkoituksesta ja molemmissa on omat hyvät vahvuutensa. Mä tykkään paljon peilillisestä, mutta oon käyttänyt peilittömiäkin, että ei ole yhtä ja oikeeta. Selvä, kiitoksia ja muuta kuin hyvää messun jatkoa.